Uusi eduskunta on kokoontunut. Uudet kansanedustajat haluavatkin tässä yhteydessä kiittää äänestäjään. Olkaa hyvä. Aivan oikein. Kiitoksia kovasti luottamuksesta. Sama täällä olen oikein iloinen, että tunnustitte linjamme oikeellisuuden. Kiitoksia. Ja sama ilman muuta täällä. Me olemme toki olleet voitostamme varmoja koko ajan alusta pitäen. Kiitoksia. Me täällä vihreissä olemme kiitollisia. Menestys ei ollut aivan odotettu, mutta kiitoksia kuitenkin tästäkin vähästä.